Kun vitun mulkku jättänyt auton tohon, saatana. Vitun mulkku. Olis päässyt pyörällä tosta kulmasta. Joku mulkku jättänyt auton siihen. Renkaasi kiivos laittaa taas ilmaa. Rupee tuntuu aika notkeilta. Tuulee. Silmät vuotaa. Vittu, että hermot palaa taas, perkele. Apteekin vois vittu räjäyttää. Saatana. Joo, hyvää alkavaa viikkoa vaan kaikille. Ahdistuksella alkavaa viikkoa, saatana. Kyllä taas ihmiset pännii. Kävin apteekissa, että saistot lyhytvaikutteista insuliinia. No eihän nyt jumalauta sitten tietenkään ottaa reseptit kuulemma voimassa. Et en mä voi käsittää tätä hommaa, saatana. En voi käsittää, koska yhtään enää. On täällä onneksi vähän tot lyhyttä, mutta tällä viikolla on viimeistään saatava lisää. Ei ole kuulemma reseptit voimassa, ei ole uusittu. Perkele, mä oon itse käynyt Omakannasta kattoon, ne pitäisi olla voimassa. Ne pitäisi niin, paljonhan pitäisi. Hoitajalle taisin vielä mainita, että onko ne reseptit nyt voimassa. On, vittu. Siellä on kuulemma tullut joku korvaava lääke. En tiedä, vittu, ihan sama, saatana. Kyllä vittu taas verenpaine nousi.
Ei ole resepti voimassa, joka saatanan kerta, kun mä menen tonne, niin meinaa olla sama ongelma. Mikä helvetti tässä on? Ei voi käsittää. Nyt kauppakassia, lopetetaan paasaus tähän. Täytyy soittaa kohta. Soittaa hospitaaliin, saatana. Mitäs kaupasta tarttu? Monivilja paahtoleipää. Kauppakassia välillä. Rupee olemaan evää kohta loppu. Kaksi kappaletta, iso paahto. Sitten näkyy taas näitä 30 miinusprosentilla olevia. Siinä on jotain kinkkua. Kinkkua, pitkään kypsytettyä kinkkua. Johan nyt tuo aurinko peilaa, kun ei taas näe itsekään mitään. Tosi mureeta. Tosi mureeta. Voisi muuten alku. En mikä se alas. Sitten on tollaista pippurikinkkua. Tietysti pitää olla sikanautaa, että saadaan tehtyä jotain soppaa. Kaksi kappaletta. Sitten oli tollasta makkaraa. Ja näillä taas viikon pari pärjää. Ja nakkimakkaraa, jos laittaisi vaikka makkarasoppaa, tekisi tai jotain. Siinä oli eka kassi. Tossa on niitä saatanan insuliinipaskoja. Vittu, kun kyllä ettei ole ihmiset usko, kun laahistaa taas. Kyllä tätä lantusta vielä olisi ollut jäljellä, mutta ei löytynyt homolokkia. Homolokkia ei antaneet. Ja vittu, mä en taju, kun on niin kuin jatkuva tauti ihmisellä, niin vaikka se resepti olisi saatanan vanha, niin miettikää nyt itse. Mä en nähnyt, että mä oon saatan, jos mulla oikeasti olisi insuliini ihan loppu, niin mä olisin ihan pulassa. Voi vittu, niin pitäshän niitä nyt antaa joku viikon parin satsi sieltä, saatana, ja näin. Kyllä tää Suomen sairaudenhoitopolitiikkakin on määrätys myös ihan perseestä, saatana. Ei siitä nyt enempää, siinä on noitakin kanssa varastoa. Mitäs toinen kassi sisältää? Tuplaa. Päästään välillä herkuttelemaan. Täällä on näitä pakasteita. Täällä on sopan sekaan vähän makuja. Puutarhurin sekoitus. Siinä on vissiin lanttua ja mitä? On siinä lanttuakin varmaan. Oli mitä oli. Sipulia ostin nyt ihan kuutioina. Äkkiä ne pakkataan, ettei ne tulla. Lähen nyt vittuu, saatana. No ahistaa, nyt voisi tätä ottaa vaikka saatana vapaaottelumatsin, sen verran ahistaa. No joo, ei tähän nyt muuta paasata, mutta tällaiset on Laslon ostokset taas ainakin viikoksi, ellei kahdeksi. Että näihin ahdistuneisiin kuviin ja tunnelmiin. Hiki päässä, saatana. 0/5 alkoi tää viikko. Mutta nautitaan hyvistä eväistä ainakin. Että hyvää päivänjatkoa teille kaikille, kellä menee vielä paremmin.